käräjäoikeus. Nyt. Eikö? Nyt. Mä vein siitä mun ajokiellon. Ei kun eilen oli kato viimeinen päivä se palauttaa suostumukseen kirjallista. Niin sä kyllä mainitsit, että sä kävit, mutta et sä sen kunnolla. Mainitsin sulle sitä, että mä menisin kun miten. Et. Eihän mä oon ikinä käynyt sen. Ei. Virisäkki oli se rahapussina siinä ja meni se kapulassa se kirjekuori. En mä voinut käsittää sitä. Mä sanoin, että mä katsoin mitä vittua 3 äijää vartijan päällä siinä heti autossa. Se sanoi, että joo tänne väärin alkoi huutelemaan mua siitä. Mä olin, ei kun mä jättäisin sitä kirjekuoren, mä täysin siinä kun hän on se säkki. Ja kato ne kattoo vittu kaikki. Joo, mä jättäisin sitä kirjekuoren vaan, että joo sun pitää tulla tästä näyttää tässä on tämmönen turvatarkastus. Että joo, että mä sanoin, eikö sä vois, mä jätän sulle sitä kirjekuoren, että heitä vaan, että mä tänne visit jäädä. Ei mitään, kun tuut tänne vaan. Vittu joo. No, pakit siihen saatana, se veti sen röntgenjutun sen läpivalon. Vaisen se, vittu säkki oli saatana sen pakin. Joo, tuli tavarat läpi, sitten mä olin sanonut, no huh. Äijä sanoi siellä pitää. Otetaanpa se takki uusi. Mä olin, että mitä? Että omasta jutusta, niin sitä ajohommasta meen tonne noin vapaaehtoisesti